Noniin. Ensimmäinen YouTube-jakso olisi niinku vähän tässä näin. Me tullaan pelaan ehkä mun kaverin kanssa, mutta tää on vaan tällainen kokeiluvideo, että pystyykö pistetään nämä YouTubeen. Ja muuta, tästä tulee aika lyhyt jakso. Jos huomaatte, en huijaa. Katsokaa. En huijaa, en voi huijata. Pysty huijaa. Hyvä juttu, ettei pysty huijaa. Tein tässä just kaivoksia ja vähän uusia rautamiekan ja muita välineitä. On mun tällainen maanalainen koti. En keksinyt mitään parempaa jossain vaiheessa sitten, jos alan tekemään tästä jotain videoita. Mä oon tehnyt niitä vähän enemmän. Otan nää irronnit tästä. Näin ja pihvit on paistunut. Hiili loppu kesken. Vähän tehdään uusi uuni. Tarvitaan lisää uunia. Toi on sitten ruokauuni ja rillausuuni. Aivan sama. No, ei. Tuonne. Noin. Paistetaan nämä. Sitten paistetaan nämä lihat. Minä kohta pelaan jotain toista maata, mutta kuten sanoin, tästä ei tule hyvä video, koska tässä menee niin kauan. Tässä menee niin vähän aikaa. Vähän aikaa. 21 rautaa. Saadaan housut. Jee, me saadaan housut. Jee. Saataiskohan kypärä? Onko meillä muuten se kypärä? Pihviä paistumaan. 3 pihviä riittää tuohon. Tehdään. Mitä piti tehdä? Ai niin, vähän varusteita. Mulla on sitten jo vähän näitä varusteita. Boostit on ja näitä. Mulla on vielä villapuseroja sitten. Vai villasukat. Tulee rautaa ja housut. Näyttää vähän komealta heijasmieheltä. Ja tonne vielä. Meille tulee yhteensä 9. Olin hyvä matikassa, vaikka en olekaan. Tuskin tässä nyt paljon videoita tulee, kun kummisesta lähtee kohta ja kaikki on kauheena. Tosiaan tällainen, täältä pääsee ulos. Pistäkää kommenttia sitten, että onko, miten pystytte keskiin, mä en osaa. Ja mulla on kokonainen Minecraft. 1.6. Tuolla on tosiaan nämä ovet. Tää on talvimaisemaa, tuo alkaa mettikkö. Täällä on talvimaisemaa ja tuo viidakko. Ei tässä on muuta pientä. Tällainen maa. Mennään katsoa jotain moninpelimaita. Tää on ehkä se, millä mä ja kaveri aiotaan ehkä pelaa, mutta serverillä on ongelmia. Ei sieltä voi tehdä mitään. Sitten
Tää on hyvä maa. Aha, sinne ei pääse. Pääsekö? Pääse. Sitten kierretään salis tänne. Kukas toi? Tosiaan, tää on tällainen servu. Mulle tuli tällainen kompassi. Vähän väärä näkö, nopeus ja tehokkuushyppy. Tässä mun mielestä pystyy lentäänkin. Sitten mä yleensä trollailen kaikkia. Mä menen. Tää on tällainen. Täältä voi ottaa mitä haluaa. Mä oon näitä Kit PvP. Sitten mä synnyn tänne. Tässä on tällainen. Aha, vähän bugi. Sitten mä otan yleensä Hollow-mani. Mä oon näkymätön. Mä yleensä tuon aina poistusta. Sitten mä oon näin. Kukaan ei näe mua. Sitten mä menen aina kädellä hakkaan kaikki. Todella järkevää. Mulla on myös puumiakka. Tää on taas tyhmä tyyppi taas. Mutta se vähän. Aksi meni. Hopla, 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 hopla. Ne menee talloon noita farmeja. Vähän epää. Sitten mä palaan. Keksiä. En kyllä virhe. Kuka? Täällä on taas Akseman. Ei. No. Akseman tappoi mut. Mutta joo, nyt tosiaan. On niin, että me lopetamme nämä tähän. Tää on tällainen hieno serveri. Kuka ihmeessä pelaa. Todellakin tulkaa pelaamaan. Ja mä en nyt viitsi mennä näihin Nether-portaaleihin, koska mulla on laki, niin kuin näette. Laki. Joo, mulla on laki näiden lähellä. Niin mä en oikein haluais mennä niiden lähelle. Hei, kuka toi? Onkohan se suomalainen? Kysyn tiivi. Minne se? Ilmeisesti ei ollut suomalainen. Joo, me lopetellaan jakso tähän. Katsotaan nämä. Täällä on tosiaan tän serverin. Tulkaa ihmeessä pelaan tolle serverille. Tälle serverille.
Tulkaa pelaamaan tuossa Nastacrafti ja Aasicrafti, Velhocrafti, Melonicrafti, MC Radianen, se Crafti ja Mineverse ja Suomi Varssi, mutta mä en pääse sinne. Okei, ja tulkaa ihmeessä pelaa tälle servulle ja ei sinne mitään muuta kuin terve!